esittelen tästä meidän toimenpideohjelmaa, ja siinä samalla kulkee mukana myös nämä datapolitiikan teesit. Edetään kuitenkin itse asiassa Riitta ja Marion on tämän rakenteen luoneet, kun ovat esitelleet tämän ohjausryhmälle, ja mennään siinä järjestyksessä, eli toimenpidekokonaisuuksittain, ja sitten vasemmassa palstassa näkyy näitä politiikkateesejä sitten, mihinkä ne kytkeytyy nämä meidän toimenpiteet, niistä voidaan. Ja samalla mä kerron niistä, mä en lue kaikkea, mitä tuohon tulee näkyville, mutta meillä oli semmoinen kysely meneillään viime syksynä Repropol-kysely, jossa nämä datapolitiikan teesit oli kommentoitavina, ja niihin sai ottaa kantaa asteikolla 1-5. Olen täysin eri mieltä, tai olen täysin samaa mieltä. Kerron samalla, että mitä mieltä oltiin mistäkin teesistä. Saatiin noin 50 vastausta. Mutta sen enempää, sit jos ehditte lukea, niin saatte lukea tuosta, mutta nämä toki tulee kaikki jakoon, nämä materiaalit, videot ja niin poispäin. Mutta mennään asiaan. Eli tässä datapolitiikassahan kuvataan tosiaan datan keräämiseen, käyttöön, hallintaan liittyvät yliopistotasoiset periaatteet ja linjaukset. Ja tällä toimenpideohjelmalla taas, joka on tämän datapolitiikan toinen osa, sillä ohjataan ja säännellään tämä käytännön toteutus. Ja valmistelussa on hyödynnetty muun muassa Helsingin yliopiston datapolitiikkaa, Iso-Britannian tutkimusneuvoston koordinoimaa avoimen tutkimusaineiston yhteisymmärryssopimusta. Osa ne muuten Britanniassakin kirjoittaa pitkiä tämmöisten instituutioiden nimiä, ei se ole pelkästään suomalaiset etuoikeus näköjään. Sitten opetus- ja kulttuuriministeriön avoin tiede- ja tutkimusprojektin nämä osaajakoulutukset ja sitten materiaalit, nämä on ollut myös niin kuin olennaista ja tärkeää sisältöä, kun on tätä laadittu. Tämä datapolitiikka ei käsittää, itse asiassa voitaisiin vaihtaakin niin ensimmäinen dia sieltä. Tässä on se, että millä tavalla me ollaan määritelty tässä datapolitiikassa tämä data. Eli digitaaliset aineistot, pois lukien fyysiset ja biologiset aineistot, joita säädellään sitten esimerkiksi tutkimusinfrastruktuuripolitiikassa tai arkiston muodostussuunnitelmassa sekä yliopistojen yhteistyönä laadituissa tutkimusaineistojen säilytyskriteereissä. Mutta me keskitytään tosiaan näihin digitaalisiin aineistoihin tässä tutkimusdatapolitiikassa. Kuuluuko muuten, jos mä seison suorassa? Okei, se on aina etu. Ja tosiaan johtavana teemanahan meillä on tämä avoimuus tässä datapolitiikassa ja toimenpiteissä, koska katsomme, että se edistää tiedettä ja tietopääomaa sekä tietoresurssien hyödyntämistä yhteiskunnan hyväksi. Ja katsotaan, että tällä aineistojen avaamisella on positiivinen vaikutus tutkimukseen ja uuden tiedon syntymiseen. Eli sinänsähän tämä ei ole mitään uutta, mitä ollaan tuomassa. Tässä ollaan vaan päivittämässä tämä avoimuus nykyaikaan. Nykyään muotia sanoo 2.0 tai jotain, onko se jo 3.0. Avoimuus on tietenkin tieteen peruslähtökohta ollut aina. Hyödynnetään vaan nykyisiä keinoja sitten entistä paremmin tässä. Ja vaikuttavuus kasvaa ihan tutkimusten mukaankin, kun julkaisuja ja data-aineistoja avataan, niin niihin viittaaminen ja sitten niiden vaikuttavuus, näkyminen lisääntyy. Ja myös luotettavuus tietysti, jos data on saman tien, tai tulokset on saman tien verifioitavissa datan avulla. Voitaisiin mennä seuraavaan. Tuossa näkyy nuo pääpiirteet, mitä tämä datapolitiikka niin kun sisältää. En ala niitäkään sitten lukemaan, mutta nuo tulee vastaan tässä myöhemmin esityksen aikana. Oikeastaan voitaisiin mennä eteenpäin. Tässä on tämä ensimmäinen kokonaisuus. Eli nyt mennään nyt sitten näitä toimenpidekokonaisuuksittain eteenpäin. Ja aluksi meillä on aika paljon selvitettävää ja kartoitettavaa. Ja tuossa vasemmalla on tosiaan pari datapolitiikan teesiä. Ja niin kuin mä lupasin, mä kerron aina, että minkä verran on oltu samaa tai eri mieltä näiden teesien kanssa, kun tuossa on tuo ykkösteesi. Niin sen kanssa oltiin samaa mieltä 3,66 verran, asteikolla 1-5. Ja tuo toinen teesi,
julkaistuihin tutkimustuloksiin liitetty tutkimus, jota on yhteiskäyttöistä ja avointa. Sen kanssa oltiin yhteys. Ja toimenpiteinä aletaan ensinnäkin selvitetään, että minkälaisia aineiston avaamisen palkitsemiskäytäntöjä on jo sovellettu meillä ja maailmalla akateemisen ansioitumisen arvioinnissa. Ja sitten katsotaan, että mikä sopii parhaiten Turun yliopistolle. Eli miten tutkimusdatan avaaminen ja jakaminen on huomioitu esimerkiksi rekrytoinneissa, palkankorotuksissa ja niin edelleen. Ja minkälaisia meritointikäytäntöjä on sovellettu. No sitten tehdään kartoitus yliopistossa olemassa olevista aineistoista ja niiden säilytyksestä tieteenaloittain. Tästä ATT-sivustolla Jessica Parland von Essen kirjoitti erittäin hyvän artikkelin, hyviä vinkkejä, miten näitä kannattaa lähteä tekemään näitä kartoituksia. Kysely on varmaan ihan paikallaan sekin, mutta hän korosti erityisesti, että haastatteluilla saadaan parempaa tietoa. Meilläkin on kokemusta siitä, että kuinka kyselyillä, kun kysellään näitä asioita, niin ihmiset tulkitsevat hyvin monin eri tavoin sitä, että mitä kysytään, ja saadaan sitten hyvin monitulkintaisia vastauksia. Mutta kun lähdetään haastattelemaan tyyliin, kerro tutkimusprojektistasi, minkälaista dataa tässä projektissa syntyy, miten sitä dataa hallitaan, onko tehty minkälaisia sopimuksia, mitkä lait tätä säätelee, miten version hallinta on hallinnassa, miten on ajateltu jakaa tai avata tätä dataa ja tallentaa, minkälaisia tarpeita tutkijalla on tähän tyyliin, niin uskon, että saadaan niin kuin hyvää pohjatietoa sitten näille meillä palveluille. Sitten selvitetään, paljonko kerättyä aineistoa on jo hyödynnetty tai jää hyödyntämättä. Eli minkä verran meillä on yliopistolla aineistoa pöytälaatikoissa, muistitikuilla ja niin edelleen, jota kuitenkin voitaisiin hyödyntää. Ja sitten toisaalta, onko jossakin avoimissa arkistoissa Suomessa tai kansainvälisesti tieteenala-arkistoissa jo paljonkin saatavilla Turun yliopiston tutkimusdataa ja sitä hyödynnetään ja me ei vaan tiedetä siitä. Sitten selvitetään, miten työsuhteessa kerättyjen aineistojen käyttöoikeus voisi automaattisesti kuulua yliopistolle. Eli tämä liittyy vähän tämmöiseen oikeuksien siirtosopimuskeskusteluun, joka on käynnissä. Ja siinä ilmeisesti keskustellaan ja on keskusteltu tähän saakka enemmänkin tutkimustulosten oikeuksien siirrosta, mutta siihen se voidaan laajentaa tutkimusdataan. Dataa koskevaksi yhtä hyvin, ja jos mä oikein ymmärsin, niin Aalto-yliopistolla on jo tämmöinen sopimus. Sopimustutkimuksessa oikeudet kuuluu automaattisesti Turun yliopistolle, että se on niin sitten eri asia. Sitten miten apurahalla kerätyn aineiston omistus- ja käyttöoikeudet määräytyvät. Nehän on tutkijalle henkilökohtaisesti myönnetty, ja tällä hetkellä ei ole mitään yhtenäistä käytäntöä yliopiston ja tutkijan välillä täällä. Sitten hiljattain on alkanut tämmöinen yhteistyö, tiivistynyt tai laajennettu yhteistyö viiden yliopiston kesken, eli Tampereen, Itä-Suomen, Oulun, Jyväskylän ja Turun välillä. Niin selvitetään myös, että minkälaisia hyviä käytäntöjä näissä yliopistoissa on aineistojen avaamisen ja tallentamisen suhteen. Voisi vaihtaa taas slaidi. Organisoituminen ja vastuut. Osittain tätä on jo aloitettu, tätä organisoitumista ja vastuunjakoa, mutta se on suuremmalta osalta vielä edessä. Ja tässäkin on muutama teesi, mihinkä nämä toimenpiteet kytkeytyvät. Teesi 2.1. Siitä oltiin siis kyselyssä sitten 4.12 asteen verran samaa mieltä, että noin on. Sitten 2.2 teesi. Siinä oli vielä enemmän samanmielisyyttä, eli 4.48 oli keskiarvo asteikolla 1-5. Ja 2.3 oltiin samaa mieltä 3.96 luvun verran. Toimenpiteinä perustetaan datapalveluverkosto, kun meillä on tosiaan tämä Open UTU-projekti, jossa nyt on tätä datapolitiikkaa valmistelleet kehittämispalvelut, kirjasto, IT-palvelut, viestintä, muistinko kaikki? Joo. Eli jäsenet näistä yksiköistä tältä pohjalta varmaan, mutta ei ole vielä päätetty, mutta varmaan ydin tulee muodostumaan edelleen näiden yksiköiden
jäsenistä, jotka tulee tämän datapalveluverkon muodostamaan, ja joiden kanssa tullaan suunnittelemaan nämä ohjaukset, koulutukset, materiaalit ja niin edelleen. Eli suunnitellaan ja organisoidaan aineistojen hallintaan liittyvät neuvontapalvelut. Esimerkiksi tämä datanhallintasuunnitelma, mistä Jari Freeman tulee kohta kertomaan tarkemmin. Siihen on tulossa työkalu. Datanhallintasuunnitelma on sellainen asia, että sitä kansainvälisistä rahoitteista jo melko monet vaatii. Suomessa ainakin Suomen Akatemia vaatii sen jo rahoittamisen hankkeisiin. Ja siinä siis kysytään sellaisia asioita, kuten esimerkiksi mitä ja millaista dataa hankkeessa tuotetaan, eli onko kysely, haastattelu, havainnot niin edelleen. Miten data on suunniteltu dokumentoitavaksi, eli kuka on tuottanut, milloin, miten ja millä menetelmillä ja niin edelleen. Miten data on suunniteltu avattavaksi, onko tiedostot, tietoja loogisesti nimetty, kenellä on pääsy, miten tietosuojaa on ajateltu järjestää ja muut eettiset lainsäädännölliset näkökohdat huomioitu. Kuka omistaa oikeudet. Sitten datan käyttäminen ja jakaminen, onko uudelleenkäyttö sallittu, miten data on löydettävissä ja jaettavissa, mitkä ovat rahoittajan vaatimukset datan jakamisen suhteen, sitten datan säilytys ja arkistointi, miten pitkäaikaissäilytys on turvattu, miten säännöllinen varmuuskopiointi on järjestetty, miten mahdollisiin tallennuskustannuksiin on varauduttu hankkeessa ja tämän tyyppisiä kysymyksiä kysytään siinä datanhallintasuunnitelmassa. Tutkija ei ole tarkoitus jättää yksin sitä tekemään, vaan nimenomaan tämä datapalveluverkko suunnittelee tuen ja avun näihin kysymyksiin vastaamiseksi. Oikeudellinen neuvonta tulee olemaan tärkeässä roolissa, ja meillä on vahva edustus tässä Open UTU-projektissa myös tältä osa-alueelta. Toimijoiden ja yksiköiden kanssa sovitaan vastuista ja rooleista tässä datapalveluverkostossa. Varmaan ihan lähiviikkoina on ensimmäinen kokoontumiskerta, että sitten on säännölliset kokoontumiset sen jälkeen. Sitten seuraava slide. Eli infrastruktuuri on tärkeä osa-alue. Ja tähän liittyy sellaiset politiikkalinjaukset kuin numero 8, niin sen kanssa oltiin samaa mieltä peräti 4,29 lukeman verran jälleen asteikolle 1-5. Sitten tuo 8.1 alakohta, siitä oltiin samaa mieltä 4,38 verran, ja sitten 8.2, 3,98 oli tämä lukema. Ja toimenpiteitä. No tuossa itse asiassa tänne on lipsahtanut yksi kartoitusasia vielä, tuo ensimmäinen kohta tuossa noin, että kartoitetaan nykytilaa ja sitten kuvataan tavoitetilaa. Esimerkiksi mihinkä data tallennetaan, mistä se avataan, minne metatiedot, eli se kuvailutieto, kootaan. Sitten kerätään tietoa ja suositellaan luotettavia kansallisia ja kansainvälisiä aineistojen tallennuspaikkoja, eli avoimia arkistoja. Ne voi olla tieteen aloittaisia arkistoja tai sitten Turun yliopiston omaa tai kansallisia arkistoja, mitä käytetään sitten ja mitä tullaan suosittelemaan. Tullaan päättämään myös tämä aineistojen metatietojen koontipaikka. Eli tämä tarkoittaa sitä, että tutkimusryhmä tai organisaatio, esimerkiksi voi tähän etsimeen, tämä on suomalainen kotimainen palvelu, niin sinne voi tutkija, tutkimusryhmä tai organisaatio julkaista tiedot omista aineistoistaan ja tarjota niitä laajempaan käyttöön. Ja sitten näiden kuvailutietojen perusteella käyttäjät voi etsiä aineistoja ja arvioida löytämiensä aineistojen käyttökelpoisuutta omiin tarpeisiinsa. Siis kuvailutietoja, kuten aineiston otsikko, käytetty kieli, kuka aineisto on laatinut, kuka sen omistaa, miten aineistoa saa käyttöönsä. Vähintäänkin tämmöiset kuvailutiedot. Toki ne voi olla tarkemmatkin sitten, että eri tieteenaloilla on tarkempiakin sitten kuvailustandardeja, miten tätä kuvaillaan. Tutkimustietojärjestelmään varmasti se tulee olemaan myös isossa roolissa tässä, koska siellä ne julkaisutiedot kuitenkin on. Niin sinne on järkevää laittaa myös linkitykset, ja siellähän on jo itse asiassa silloin, siis metatiedot valmiina, jos siellä julkaisutiedot on.
Ja aineistonhallintasuunnitelman tekemisessä tullaan hyödyntämään tätä tuulityökalua tai DMP Online, mitä Jari kohta tuossa esittelee. Orkit liittyy sekin myöskin tutkimusdataan välillisesti, ehkä vielä enemmän julkaisuihin. Siinä siis kysymyksessä on kansainvälinen tutkijatunniste. Tämmöinen pysyvä ja yksilöivä digitaalinen tunniste, jonka avulla voi erottua muista tutkijoista. Se ehkäisee semmoisia sekannuksia, mitä meidän RAE-projektin tekijät voisivat kertoa paljonkin, minkälaisia sekannuksia voi tulla, jos niin kuin näitä ei ole niin kuin tarkkaan identifioitavissa näitä tutkijoita, niin liittyen nimenvaihdoksiin, samannimisiin tutkijoihin tai nimien erilaisiin kirjoitusasuihin. Nämä on aiheuttanut ja aiheuttavat jatkossakin paljon sekaannuksia, mutta siihen on lääkkeeksi juuri tämä ORCID tulossa. Se on tällä hetkellä jo käytössä 2 miljoonalla tutkijalla maailmalla. Ja parhaillaan Suomessa on kyselykierroksella yliopistossa tämmöinen, että mitkä yliopistot haluaa liittyä tähän kansalliseen ORCID-konsortioon. Sen etuja olisi se, että siihen on sitten helppo, kun se jäsenyys hankitaan kansallisella tasolla, niin helppo tutkijan halutessaan liittyä meidän tutkimustietojärjestelmän avulla painamalla nappia vaan, niin se on sillä hoidettu. Ja sen jälkeen siis sitä myötä, kun se tuki kasvaa sille ORCID-tunnisteille ja yhä useammat kustantajat ja rahoittajat tukee sitä, niin helpottuu se, että tietoja ei tarvitse kirjata moneen paikkaan, että tiedot kulkee aina mukana, vaihtaapa organisaatiota tai tekee rahoitushakemuksia tai lähettää käsikirjoituksen kustantajalle hyväksyttäväksi, niin kun on tämä ORCID-tunnus, niin se vapauttaa niiden tietojen usealta kirjaamiselta ja ne kulkee sillä aina perässä. Ja ne on aina identifioitavissa juuri oikeaan tutkijaan, ne eivät sekaannu kenenkään muun tietoihin, niin kuin sitäkin tapahtuu nykyään. Ja helpottaa myös näitä CV-tietojen siirtämistä siis rahoitushakemuksiin. Ja osa suurista tutkimusrahoittajista vaatii jo tämän ORCID-tunnuksen hankkeisiin. Sitten oikeastaan niin on tuo vielä, että tuo datainfrastruktuuriin liittyvistä hankinnoista sen verran, että katsotaan myös edelleen, kun meillä on tämä 5 yliopiston yhteistyö ja tässä sitä viritellään, niin katsotaan myös mahdollisuudet jakaa investointeja näiden yliopistojen kesken. Nyt voitaisiin mennä seuraavaan slaidiin. Perehdytys ja koulutus on niin iso kokonaisuus, että siihen riittää noita teesejä 1,5 sivua. Tämä menee nyt vähän ihan euroviisuiksi, nyt kun mun täytyy vaan näitä lukemia täältä lukea. Toimenpiteitä on luvassa vasta seuraavalla sivulla. Teesi 3, sen kanssa ollaan oltu yhtä mieltä, 4,24. 3,1 teesi, sen kanssa ollaan oltu samaa mieltä tässä Webpropol-kyselyssä 4,76 edestä. Sitten tämä nelosteesi, niin on saanut 4,46, on samaa mieltä asteikolla 1-5. Ja sitten 6,1, 4,62 on samaa mieltä tämän 6,1-linjauksen kanssa. Ja sitten 6,2 teesi, siitä ollaan samaa mieltä niin, että 4,5 oli tämä keskiarvo. Ja 7 teesi, 4,42. 7,1 teesin kanssa oltiin samaa mieltä 3,73 edestä. Ja 7,2, siinä oli vähän enemmän yksimielisyyttä, samanmielisyyttä, 4,06. Vaihdetaan vielä seuraava slaidi, niin siinä on vielä 1,5 sivua noita. Eli 9,1, niin siitä oltiin aika samanmielisiä, 4,24 oli yhtä mieltä ton väittämän kanssa. Ja sitten kympissä 4,15 ja samoin 10,1, 4,15 asteikolla 1-5 olivat siis samaa mieltä, että näin on. No sitten noihin toimenpiteisiin. Toimenpiteet on paljon nopeammin kerrottu, ehkä paljon hitaammin sitten toteutettu, koska tässä on kaikista eniten sitä työtä. Eli
ensinnäkin suunnitella ja organisoida meidän kouluttajien oma kouluttautuminen. Eli meidän on päästävä itseensä jyvälle, mistä on kysymys, jotta me voidaan opastaa muita. Ja tähän on suureksi avuksi ollut nämä ATT-koulutukset, joita on järjestetty nyt muistaakseni viime syksyn alusta, alkaa ja jatkuu tämän kevään ja ilmeisesti hiukan vielä ensi syksynäkin, jos ymmärsin oikein. Ja nämä on kaikki nämä tallenteet kerrattavissa ja opeteltavissa tuolla ATT-sivustolla. Tämä meidän datapalveluverkko tulee täällä yliopiston sisällä järjestämään ja suunnittelemaan tämän sisäisen kouluttautumisen meille. Ja sitten aletaan jo niin kuin suunnitella ja oikeastaan on alettu jo suunnitella ja koulutuksia ja ohjausmateriaaleja, niin kuin Päivi tuossa äsken vihjaskin, että tämmöinen datapolitiikan research guide. Meillä on tavoitteena saada sen maaliskuun aikana valmiiksi. Eihän ne koskaan valmiita ole, mutta julkaistavan kuntoon. Johon tulee niin merkittävä tietopankki ja linkitys ja ohjeistus näihin, että päästään alkuun näissä asioissa. Eli osaksi perus- ja jatko-opiskelua sekä tutkimus- ja opetushenkilöstön koulutusta tullaan suunnittelemaan koulutukset ja materiaalit. Mahdollisuuksien mukaan mahdollisimman paljon tullaan hyödyntämään jo olemassa olevia kansallisia ja kansainvälisiä materiaaleja. Meille on suureksi avuksi olleet nämä tähänkin saakka ja hyviä vinkkejä on löydetty maailmalta. Esimerkiksi yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston tämä datanhallinnan käsikirja on aivan erinomainen opas, että sinne se avasi itsellekin paljon näitä asioita, kun sen hiljattain tuossa luin. Tämä DMP Online-tuulityökalu tulee olemaan myös tärkeä työväline. Sinne linkitetään myös ohjeistukset, rahoittajien vaatimukset ja niin poispäin. Ja tässä vaiheessa suunnitellaan tuon UTU-GSN, eli tutkijakoulun kanssa. Niin kun tavoitteena meillä on, että ensi syksynä päästäisiin aloittamaan koulutus. Järveläisen Leena ei luonut, että tämä en epä tässä vaiheessa kertoa asiasta. Kerron tämän verran, että se on suunnitelma on pitkällä. Tämä, että aineistoja avattaessa omistus- ja käyttöoikeudet käydään läpi tapauskohtaisesti. Idea on siis se, että tutkija ei jää yksin, vaan apu kaikkeen, mihinkä tarvitaan liittyen datan avaamiseen. Se on tarjolla aktiivisesti sekä tämän tuulityökalun että kaikkien muidenkin väylien avulla. Mennään seuraavalle sivulle. Ohjeita ja päätöksiä. Täällä on ainoastaan yksi teesi onneksi. Ja 4.06 oli samaa mieltä tuon viitosteesin kanssa. Toimenpiteitä. No siis lähtökohtaisestihan, niin kuin noista teeseistä on käynyt ilmi, niin lähtökohtaisesti lähdetään siitä, että tätä olisi avointa. Mutta sitten kun on aina perusteita pitää joko koko tai osa datasta vähemmän avoimena tai kokonaan suljettuna, niin sille luodaan prosessi myöskin. Eli miten tullaan menettelemään. Mutta niin kuin esimerkiksi maailman suurin tämmöinen valtiollinen tutkimusrahoittaja, tämä NIH, Yhdysvaltain terveysvirasto, niin kuin se niin kuin lausuu näistä asioista niin, että datan arvo olisi tärkeimmillään silloin, kun tutkimustuloksetkin julkaistaan. Eli se oikea-aikaisuus on olennaista tässä. Ja tietenkin suuret aineistot, jotka syntyy pitemmän ajan kuluessa, niitä voitaisiin avata esimerkiksi aalloittain sitten. Ja viiveeksi suosittelevat maksimissaan 30-60 päivää. Eli tämmöinen embargo-julkaisuviive datan avaamiselle. No hinnoitteluperiaatteet ja korvauksen jakaminen yliopistossa tulee linjattavaksi. Sitten tämä CC-lisenssi, niin kuin tuossa tänne tulitte sisälle, niin varmaan moni teistä otti mukaankin tuon tuommoisen CC, eli lisenssioppaan, josta avoin tiede- ja tutkimushankehan suosittelee sitä CC BY, eli CC-nimeä lisenssiä, joka tarkoittaa pähkinänkuorassa, jos nyt oikein muistan, niin sitä, että data olisi mahdollisimman vapaasti käytettävissä, kunhan tekijä mainitaan, eli muistetaan viitata datan omistajaa ja tuottajaa.
Sitten mennään seuraavalle sivulle. Viestintä on tärkeässä roolissa ollut meillä tässä Open Utu-projektissa ja tulee olemaan jatkossakin. 3,84 oli niin kuin yksimielisyys vastaajien keskuudessa, että teesi 11 menee juuri noin. Ja tullaan tiedottamaan merkittävistä avattavista aineistosta ja on tukena näiden toimenpiteiden toteutumisen viestimisessä. Eli meillä on suunnitteilla myös avoin www-sivusto ja meidän tuleekin linjattavaksi se, että miten esimerkiksi tämä Research Guide ja tämä avoin, no itse asiassa sekin tulee internetin puolelle, ei se tule intraan suinkaan, mutta et mikä näiden suhde on. Joo, mennään seuraavalle sivulle, joka on aina kuin yksi sivu. Seuranta ja ylläpito. Eli datapolitiikan toteutumista tullaan seuraamaan indikaattorien avulla ja tarvittaessa datapolitiikkaa ja sen toteuttamista kehitetään. 3,47. Sen verran oltiin samaa mieltä tämän teesin kanssa. Ja siinähän ne toimenpiteetkin on listattuna, ei noihin oikeastaan ole lisäämistä. Tämä mun osuus oli varmaan tässä, onko mä hirveästi etuajassa? En. Kiitos. Kiitos. Kiitos Jukka. Olisiko kysymyksiä Jukalle? Tai muille. Mä en ole mikään asiantuntija, mutta... No ehkä mä voisin itse kysyä tässä ryhmän yhdessä on työtä tehty, mutta meidän datapolitiikkahan on nyt siinä vaiheessa, että rehtori istuu huoneessaan kynä kädessä ja on juuri allekirjoittamassa sitä hyväksyäkseen sen. Mutta mitä arvioit Jukka, kuinka valmis sitten Turun yliopisto on siihen, että meillä on datapolitiikka ja tutkija haluaa huomenna avata aineistonsa, niin mitä, onko meillä haasteita vai ollaanko täysin valmiita? No sen kyselyn perusteella, mikä oli Webropolissa, siellä oli tämä avoin osio, mihin tuli niitä mielipiteitä, niin kyllähän siellä todettiin, että kyllä se vaatii niin kuin akateemisen kulttuurin muutosta. Se, että eihän siihen totuttu välttämättä ole, niin kuin, että ilman muuta siinä täytyy tarkkaan pohtia se, juuri se ensikäyttöoikeus esimerkiksi, että ei kukaan halua, että kun on itse vaivalla koonnut sen datan, että se on sitten tavallaan kenen hyvänsä ryöstettävissä, että se täytyy muistaa se ansioituminen ja viittaaminen, eli hyvä tieteellinen käytäntö tässä on se nähdäkseni se avain. Onko sulla itselläsi jotain lisättävää tuohon? Siellä oli yksi kysymys, missä on tuolla päin. Diisa Svensberg, Åbo Akademis bibliotek. Tai mun kysymys tai huomautus tai koski vähän sitä samaa asiaa. Ehkä mä saivartelen, mutta siinä kympissä oli just näistä viittauksista ja sitten sä sanoit, että datan omistaja et pitää niinku, tai tuottaja. Et kuka se sitten loppujen lopuksi on, jos tässä, kun aikaisemmin esityksessä tuli esiin se, että tehdään sopimus yliopiston kanssa, että yliopisto omistaa nämä. Et jotenkin, kuten sanot, mä ehkä saivartelin, mutta jäi vähän niinku tämmöiseksi sopaksi, jota voisi vähän niin kuin eritellä. Haluatko sinä, Mari, tai haluatko Riitta kertoa jotain tästä? Mä katson tuonne Liisan suuntaan. Meillä on tässä tulossa yksi esitys näistä aineistoon liittyvistä oikeudellisista kysymyksistä. Ja onko Liisa oikeassa, että ehkä käsittelet tätäkin asiaa? Voidaan käsitellä sitäkin asiaa. Mä jättäisin mielellään Liisalle sen vastattavaksi. Toki mä voisin vastata nyt jotain, mutta... Luotan enemmän lakimiehen asiantuntemukseen. Yeah. Hei, Kirsi Klemmelä Turun yliopistosta. Miten tämä datapolitiikka sit suhtautuu tohtorikoulutettuihin, jotka ei ole työsuhteessa, tai sitten opiskelijoihin? Hekin kerää tutkimusaineistoa. Varsinkin minua kiinnostaa tämä tohtorikoulutettavien asema. Kukas tähän haluaa vastata? Mä voin vastata sen verran vaan, että tosiaan tässähän on yhtenä osana se, että nimenomaan selvitetään ja mietitään sitä, että millä tavalla
millä tavalla niin ne, jotka ei ole työsuhteessa yliopistoon ja tuottaa aineistoa, että miten, kenen ne sitten on tai miten se Turun yliopisto siinä tulee sitten mainituksia esiin. Se, että mitä lakeja siinä on taustalla, niin, niin ehkä sitten, tai omistusoikeutta ja tämmöistä, niin mä luulen, että me kuullaan siitä tarkemmin jälleen kerran Liisan esityksessä, mutta siis tarkoitus on nimenomaan perehtyä tähän ja se ei ole mikään yksiselitteinen asia. Ehkä sen verran vielä niihin jatkokoulutettaviin on se, että tosiaan ajatus on se, että siinä tuon tutkijakoulun niin kuin koulutuksen osana on, ja niin kuin opintopisteitä saa siitä, että osa on tätä avoimen tieteen koulutusta. Eli että he tulevat ainakin tietoisiksi siitä ja tietävät nämä periaatteet ja miten se, mitä se avoin tiede ja datan avaaminen ylipäätään tarkoittaa. Joo, Anna-Kaisa Seulun Turun yliopistosta, hei. Mua kiinnostaa tässä varmaan niin kuin monia muitakin se, että mitä tai miten ja kuka tämän kaiken maksaa. Rahasta kuitenkin on loppujen lopuksi kysymys. Tämä ei ole ilmaista touhua, vaikka onkin avointa. Joo, se on meillä kuuluu toimenpideohjelma. Mä en vaan, se vaan jostain syystä niin kun jätettiin tästä pois. Katsottiin, että eihän meitä raha-asiat niin paljon tässä kiinnostaa. Kyllä joo, se on kustannusselvitys on meillä suunnitelmissa tehdä, teettää, mitä tämä kaikki maksaa. Jos vielä tuohon jatkaa vähän sen verran, että tarkoitus ei ole nyt se, että esimerkiksi Turun yliopisto loisi jotain omia datapankkejaan tai mihin sitten kaikki aineistot laitetaan, vaan että käytetään niitä olemassa olevia. Eli ei ole tarkoitus luoda kaikkia niin kuin alusta asti itse, vaan käyttää näitä olemassa olevia palveluita, mitkä pääasiallisesti on kyllä ihan käyttäjälle ilmaisia. Kyllä sama, jos puhutaan julkaisujen, se menee vähän viedään julkaisujen avaamisesta, niin kun aina kysytään, että kuinka paljon se Open Access sitten maksaa. Se ei maksa mitään, jos rinnakkaistallennetaan, eli kun on julkaistu artikkeli jossakin kansainvälisessä normaalissa tieteellisessä aikakauslehdessä, ja sitten se viimeinen vertaisarvioitu käsikirjoitus rinnakkaistallennetaan tutkimustietojärjestelmään, niin se on maksutonta vihreän tien Open Accessia. Sitä rohkaisisin yliopiston suosituksenkin mukaisesti, niin kun edelleenkin soveltamaan. Siellä on kysymys. Joo, ei panna, vaan kirjasto on ottanut vastuun, että kirjasto on yhteydessä kustantaja ja selvittää oikeudet. Siinä tapauksessa, että julkaisee tämmöisessä Open Access-lehdessä, joka on sitä kultaisen tien Open Access, ja se maksaa sen 2000 euroa, mutta jos sä julkaiset maksullisessa tieteellisessä aikakauslehdessä ja sitten rinnakkaistallennat sen version, mikä kustantaja sallii, niin se on maksutonta. Kysymys siis koski näitä julkaisumaksuja, ja Jukka niihin vastasi. Tähän maksuttomuuteen, se Anna-Kaisa Seulun Turun yliopistosta vielä, niin se maksuttomuus ei ole Open Accessissa ihan täysin. Kyllä se ylläpito, siis tämmöisen julkaisuarkiston ylläpito, kyllä sekin maksaa. Että kyllä joku maksaa sen joka tapauksessa. Täysin ilmasta sekään ei ole vihreä linja. Joo, me tallennetaan tutkimustietojärjestelmää, joka meillä kyllä on joka tapauksessa, tallennetaanpa sinne näitä rinnakkaistallenteita taikka ei, että ei se niin kuin lisää niitä kustannuksia merkittävästi mielestäni. Olisiko vielä aineiston avaamiseen? Tai muuten Liisalla on täällä keskirivissä tuolta sun oikealta puolelta. Kiitos. Ihan semmoinen yksityiskohta tähän, että suurimmat tutkimusrahoittajat, EU, Akatemia, tekee kaikkien ehdoissa, niin jos projektin aikana tehdään Open Access-julkaisu, niin ne on suoria kustannuksia, hyväksyttäviä kustannuksia näihin projekteihin. Että jos ajoittaa sen julkaisun projektin aikaan, niin maksaja löytyy sitten rahoittaja. Hyvä lisäys. Tämä koskee just niitä kultaisen tien. Eli jos julkaistaan Open Access-lehdessä esimerkiksi, niin niihin voi tosiaan hakea sitten rahoitusta.
Ellei enää kysymyksiä, niin siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Kiitos. Kiitos.